Jo kersana mä näpräilin, availin ja korjailin koko ajan kaikkea. Etenkin purkaminen multa sujui tosi hyvin. Pikkuhiljaa vempeleet kasvoi ja se kasaaminenkin alkoi sujua. Kun mä avasin mun oman korjaamon, hitto kun mä olin ylpeä. Autothan on siitä kivoja, että ne tuppaa hajoamaan. Sainpahan korjattua vaimonkin. Töitä piisas, mutta en kerennyt edes auton kimppuun. Piti tilata osia, hoitaa varasto, törkeästi paperia. Kaverit oli pakko unohtaa. Iltakaljat, kalareissut, sauna oli kylmä, kuten vaimokin. Avioliitto alkoi olla pakkaamista vaille valmis. Ajattele sinä sitä autoasi. Ja niinhän mä sitten tein. Ja jo alkoi tapahtua. Homma lähti rullaamaan. Miten ihminen onkin niin tyhmä? Painaa nyt hommia hanuri hiessä, kun on apu vieressä. Enhän mä edes tarvii mitään varastoa. Varaosat tuodaan paikalle, kun niitä tarvitaan. Kurssejakin tarjotaan avuksi. Ja mä voin keskittyä siihen, minkä mä parhaiten osaan. Avioliitto, niin. Se on edelleen pakkaamisvaiheessa. Mutta nyt me pakataan yhdessä. Ensimmäinen loma 6 vuoteen. Parhaat ratkaisut on usein yksinkertaisia. Ajattele autoasi.